Joo, End Broadcasting Live. Nyt tämän pitäisi tulla. Tämä on tämmöinen testihomma. Tämän pitäisi mennä privaattina, mutta ei se mitään, jos tämä tulee ulos, niin joudutte kestämään mun juttuja, kun en mä näe tästä mitään, että onko tämä nyt ihan livenä vai. Eli tarkoitus olisi käydä semmoisia kuvia läpi, mitä löytyy tuosta vuodelta 1985 Formula 3 kaudelta. Ja mä paan nyt oman pärstäni piiloon, tuosta mennään katsoa kuvaa, niin mä yritän tästä taustalla kertoa. Mennään kuva kuvalta ja tässä ollaan rakentamassa, onko toi nyt rakentamassa Formula 3. Tää on Tuomo Alitalon vanha Formula 3. Tää taisi olla, olisiko tää ollut 83 malli, maa-efekti auto. Ja tää oli edellisvuonna ollut Koirasen Jarkalla ajossa ja tässä sitä sitten tehdään muutosta. Oli maa-efekti auto, niin muuttu sitten tasapohjaiseksi. Tää on Graani Hessu modifioimassa tätä. Se oli mekanikkona silloin, ollaan tuolla Kaasin Kalle on siinä, se oli tallipäällikkönä siihen aikaan ja siellä Kuomukoon tilossa tehtiin sitä. Mä en tiedä, näkyy varmaan näkyy hiirenuolin. Täällä on jarrupenkki, mikä on tarkoitettu Kaasin Kalle itse jo rallycrossia ja Hessu sitten duunasta jarrupenkki sille ja teki näitä muitakin vehkeitä, niin siellä on semmonen. Mut joo, tässä ollaan duunissa, tässä on minä ja Kaasin Kalle ja siellä on muutostyöt menossa, että tuli vähän kiire tuossa. Kaasi osti ton auton muistaakseni. Piti tehdä tiimi rakentaa ja semmoinen 3 vuoden projekti, semmoinen sopimus tavallaan siinä sitten, mistä lähti työstää sitä, että oliko se nyt niin, että Formula 3 ensin Suomessa ja sitten Ruotsissa ja seuraava vuosi sitten Englantiin 3. vuosi. Jotenkin tälleen se meni. Tuossa sitten muutostyöt tehdään ja kevät-talvella 85. Ja katsotaan, mennään, miten tässä pääsee, mutta sitten seuraava tuolta. Ja seuraavaa kuvaa. Tuosta se jo alkaa. Siinä sitä kuvaa on, että tuossa sivuponttoonit helmat lähti pois maa-efektistä ja tässä on jo muutettu toinen puoli. Muutetaan siivet ja tehdään nuo takahommat. Että tämän auton nimi on Aralt RT3 HG, eli Heikki Graan modifikaatio. Siinä sitten on mun lapsuuden kaverita mukana touhumassa. Janne otti kuvia, Holperi Janne otti kuvia silloin. Ja tässä sitä duunataan. Siinä on Brabhamin Chadin kone oli. En tiedä osaanko mä mitään tehdä siihen, mutta jotain mä duunaavina. Mä vissiin laitan vakaajia kiinni. Ja Hessu on tuolla. Graani Hessu tuolla duunaa pohjalevyä. Se teki tämän pohjalevykin itse. Mä muistan, kun yötä myöten duunattiin se. Teki semmoisen laminoin. Siinä on uretaani, levy ohut ja laminoitu lasikuutu kummaltakin puolelta sitten. Et siinä on aika kova homma tossa. Ja siinä on, joo, tässä voi olla vähän samoikin kuvia näköjään, mutta siinä sitä nyt on sitten. Eli Kaus 85 ajettiin Suomessa. Tässä näkee tämän toisen puolen, miten se modifioitiin. Kummatkin puolet oli tarkoitus, mutta se jäi vähän kesken sitten. Tämä puoli tuli tolleen tehtyä vähän aerodynamisemmin. Ja sitten nuo takaosat tuolla näkyy nämä siivenlevyt ja sitten tuli se takaboksi. Täällä on vähän lasikuituhommia tehdään, niin on suojattu toi. Ja täällä oli jo tarkoitus ajaa jo 85, niin oli Suomen sarja ja silloin oli avoin sarja, että oli ruotsalaisia myöskin mukana. Ja Koirasen Jarkka oli muun muassa ajamassa sitten Varjosaaren Jussi ja Visse ja ketäs kaikkiin meitä oli. Mä enää muistakaan, pitää sitä lähtöluettelua ottaa muistiprakailija. Tuosta on sen verran jo aikaa, kun ajattelin, että on vuonna 85. Niin kuin näkyy jo, että tuossa on vähän nuoria poikia ollaan vielä hoikas kunnossa. Joo, tässä näkyy vähän sen sitä jo pikkasen enemmän sitä autoa. Että kumpikin puoli on vähän modattu ja se oli sininen se auto kuin Jarkka sillä. Jos ei ole muutaman kisan Jarkka muistaakseni, se vuokrasi Tuomolta sen auton ja Alitalon Tuomolta. Ja tämä sitten ostettiin sieltä. Muistaakseni se maksoi 100 000 markkoja silloin tämä auto, moottori päivineen.
alumiinimonokokkiauto. Että nämä oli vähän vanha malli sitten, kun ruotsalaisilla oli näitä uuden mallisia, niin kuin Hassetaungilla näillä, niillä oli sitten niin kuin vähän erinäköistä nämä ripustukset. Tuosta tulee varmaan näkyville niitä sitten kisakuvia toivotaan, että, mutta tästä jokin näkee, näitä ei ole koskaan ollut missään näitä, mun mielestä näitä kuvia, näitä duunauskuvia. Siinä on lasikuituhommat menossa. Siinä on, mä tiedän, onko se penkin sovitusta vai mitä me tehtiin siinä tai kokeiltiin. Tässä on sitten valmis niin kuin muuten auto, että eka näyttely VV-auton osastolle päästiin ja se on jäähallissa. Vanhassa jäähallissa niin sanotusti. Ja tässä sitä ollaan. Tuolla on meitsi ja emäntä ja lasteni äiti, jonka kanssa vieläkin ollaan yhdessä. Tässä on sitten ensimmäinen, oli nämä julisteet, jossain on vielä tallestuminen juliste, mikä tehtiin. Ja täällä on sitten folkkarin väkeä. Ja tässä on manageri Helenius mukana ja modifioitu auto. Formula 3 maalauksesta tullut. Ja siinä ollaan vielä niin iloisia poikia. Tuossahan mentiin, tuossa näkee sitä takapuolta, minkälainen tehtiin tämmöinen kotelo, että oli aika massiivinen. Täällä mentiin ensimmäiset treenit, oli Mantorpissa täällä koeajot keväällä aikaisin. Sinne mentiin porukoiden kanssa. Kelit oli vaan vähän huonot. Tuli lunta ja oli jäätä ja oli pakkasta ja kaikki muut lähti himaan sieltä ja me jäätiin ajamaan sitten semmoiselle jäiselle kelille sinne. Ensimmäiset tyypit Formula 3 Mantorpin radalla ja pikkasen hirvitti, kun siellä on jäätä ja lunta ja kävin siellä ajamassa, niin kun välillä, mä muistan, menikö mä sadekilirenkaan vielä sinne, niin se oli kyllä, kun välillä suti siinä jään päällä ja oli kyllä niin vaarallista touhua ja mä muistan, kun mä tulin, mä miettelin, kun Kaasin Kalle oli kellottamassa siellä, että miksi menee noin huonoa aikaa. Mä sanoin, että siihen on ihan pätevä syy, että toi on ihan pääkallokeli. Että ei jäänyt kuin meikäläinen ajamaan sinne treenaamaan. Muut lähti hotellille ja kotiin. Se jäi se treeni ajamatta. Ja siellä lunta sitten satoi niin paljon, että ei siinä seuraava päivä muistaakseni pystynyt enää ajamaan. Joo. Tässä on Janne ja sen aikainen silloin tyttöystävät. Janne on mun lapsuuden kavereita. Janne Broidihan oli mun mekaanikkona. Taage. Salmenojan Kyösti oli se yksi folkkarin ajatus. Ja tässä tehtiin joulukortti, että tämä kuvaan tehtiin julistekin ja se oli mun serkun mies oli semmoisessa paikassa hommissa, missä oli semmoinen studio, missä oli semmoinen siihen aikaan ensimmäisiä vesialtaita. Tämä oli kumimattoa ja se oli vesialla studio, eli tämä täytettiin vedellä, että auto oli siellä. Siellä istuttiin sitten koko päivä kuumassa, että se näkee, kun naama punottaa. Sitten saa tommosia efektejä aikaiseksi, sitten on peilauskuva ja tommosia. Sitten tuli juliste ja sitten tehtiin joulukortteja. Lämmin homma oli. Mut hieno homma. Ja tässä ollaan, täällä on tuttuja kavereita tää eturiviskin, että täällä on Ollikaisen Petri ja Karia saa syyttää vähän mun isoauton hommista, että siirryttiin sinne, että se oli Pissen kanssa yhteydessä silloin Helsingin FK-kerhoaikana. Tässä on poseerauskuva ihan tehty tuommoinen unituore ajoasu motoraalista ja siinä sitten tietysti kaikki tarrat ja on nuoria poikia ollaan siinä. Olisiko siinä alta 18, oliko 19 varmaan, koska 18-vuotiaana sai vasta alkaa ajamaan. Ei kun 21, kun ensin, mitä hittoa, 85, niin kun mä 64 syntynyt, niin 21 V. Mä aloitin V:llä, ajokortti piti olla, että sai rupea ajaa ja 1 vuosi V:tä. Ja sitten toinen vuosi oli tätä, 84 mä aloitin, 85 tällä ja 86 ajettiin sitten Ruotsin sarjaa ja EM:ää sitten. Ruotsissa oli aika hyvin ajajia, että 86 Suomessa ei ollut oikein muuta kuin Pisse ja minä, ja enkä mä ajanut yhden osakilpailun muistaakseni. Mutta 85 oli vielä ihan hyvin kuskeja. Ruotsista tuli ajamaan tänne, että saa ihan kisaa aikaiseksi. Tämä on vissiin Vetelistä, olisiko tämä kuva. Olisiko nämä Huttusen Ilkan ottamia kuvia? Tässä ollaan Vetelissä vissiin ensimmäisen kertaa. En ole ihan varma tästä, että onko Veteli, mutta näyttää siltä. 21 oli numeroja. Tämä on jo sitten eka kisa, kun mentiin Hämeenlinnaa.
Siinä Hassetaungi lähti paaluta. Mulla oli harjoituksessa, meillä oli hirveät ongelmia käynnin kanssa, että se pätki ja paukku. Ja näissä oli tässä Lukaksen sytytysjärjestelmässä on 2 semmoista kampiakselin päässä, oliko semmoista alumiinilevyä, niin valosilmien niin kuin välistä katkoi sitä sytytystä, ja ne oli taipunut, ja sitten se oli hajottanut sen valosilmä, ja sitten löytyi syy, että se vaan pätki tuossa suorilla, mutta vähän oli sitten ongelmia suoranopeuksen kanssa kumminkin, että saatiin sen sitten toimimaan sen kisat harjoitukset meni röpeltäessä, niin sitten tässä kävi, kun sä kattelit, että mulla vähän Hessu oli ihan hyvä mekaanikko, mutta se teki välillä semmoisia vähän omia juttuja, että esimerkiksi tässä näkyy takasiipi, katsotaan, kun te katsotte Hassetaungin takasiipiä ja katsotte mun takasiipeä, niin mulla on melkein suorana takasiipi ja Hassella on kunnolla. Ja jokainen, joka on ajanut Hämeenlinnassa, tietää, että siellä saa aika jyrkällä siivellä vetää. Että mä ihmettelin, kun eka kerrasta mentiin, niin Hessu oli kääntänyt tuon siiven harkkojen jälkeen alas, kertomatta mulle mitään siitä. Ja sitten kun mentiin sieltä tarun mutkaan ja suolenkille seuraava tarusta vasuri nopea, niin mä muistasin näin, jos mä oikein muistan, niin oli vähän pito-ongelmia, että tuntui liukkaalta, ja sitten oliko sitten toka tai 3. kierroksen Hassetaungin perässä mentiin sinne, niin se ei ollutkaan sitten renkaan lämmöstä kiinni se, ettei se pitänyt, vaan en mä pystynyt lasettaa sinne samaan, kun se lähti perse alta pois, kun oli siipi niin alhaa, kun en mä tiennyt siitä mitään, en osannut varautua, niin meni vähän pitkäksi sieltä ulkokanttari yli ja öljypohja paskaksi ja keskeytys sitten. Kyllä mä sieltä pääsin jatkamaan, mutta sieltä tuli öljy pihalle ja tuli varikollista, kun paineet rupesi laskemaan. Semmoinen kisa ylläri-pylläri teki mekaanikko sitten. Mutta kyllä yleensä kannattaa kertoa kuskille, että siipi on laskettu suoraksi, että osaa vähän varautua. Ei vedä ihan samaa haipakkaa sinne kaarteisiin kuin aikaisemmin, kun sillä on aikamoinen merkitys tuolla siivellä kyllä noissa autossa. Joskus Formula V:ssä kokeiltiin se, kun Raani oli sitä mieltä, että ei noilla ponttoneilla eikä siivillä ole mitään merkitystä, niin se otti multa kaikki pois Formula V:stä tuossa. Ja sitten voin sanoa, että tuossa tornin mutkas niin en ole koskaan tullut Formulalla niin kuin Fordilla, että kahvaa eellä siihen tornin mutkaan, mutta silloin tuli, kun ei ollut siipiä. Että se kyllä on huima merkitys niillä siivillä, täytyy sanoa kyllä, että silloin huomasi sen. Ja ponttoneilla myöskin. Tietysti ne on jarruttava tekijä, että sitä vähän yritettiin katsoa. Tässä on jo hyvä kuva, vähän pysäytän. Siinä on tietysti, te varmaan tunnette kuski, mutta siellä on Kraani Hessu tuossa. Kunnon amisviikset ja sitten on Faija, eli Pensola Hanski takana. Tätä kuvaajaa mä nyt tunnistan, mutta se on kyllä tuttu mies, ihan varmasti on monesti nähnyt. Tämä on Hämeenlinnassa tuttu kuva. Varmaan niistä ensimmäisistä kisoista. Ja tässä on sitten, mikähän kisa tämä mahtaa olla. Tämä on varmaan jossain keskellä, koska eka kisat on keskellä. Tämä on varmaan toka Hämeenlinnan kisa. Joo, oli sadekisa, minkä mä voitin sitten sateella. Siinä on varmaan se, mistä on filmikin tehty. Sadekeli oli vähän niin kuin meikäläisen keli ihan kartingista formuloihin asti. Jarkan kanssa oli kovat kisat Vetelissä alkoi. Oli toka kisa ja siellä mä voitin. Jarkan kanssa oli tiukkas kaba ja tässä pääsit vähän helpommin. Siinä on minä, korjasin Jarkka ja Lindströmin Jokke Ruotsista. Ruotsalaisilla oli, Jarkkahan veti vanhalla raltilla, se veti sillä RT1, se oli sitten vai mikä, että silloin antoi vielä enemmän eteen meille muille, että ruotsalaista veti uusilla 85 ralteilla suurin osa. Taapparalta. Tämä on sitten varmaan vikakisa, joo. Voin kertoa se ennen vikakisan harjoituksia kävi sitten hassusti. Siellä tuleekin niitä kuvia, missä me rempataan, niin me kerran. Mutta mä tulin sitten 3. siinä ja varmisti Suomen mestaruuden. Tuomas Danielsson voitti sen ja Jarkka tuli toiseksi. Mä muistaakseni, jos mä olisin ollut 4, niin Jarkka olisi voittanut. Tai sitten jos Jarkka olisi voittanut ton kisan, niin mulle ei olisi ehkä riittänyt. Olisiko niin 3. En enää muista, mutta Jarkka tuli sitten toiseksi. Mä voitin sen SM:n. Jees, tuossa on Danielssonin Tuomas, Jarkka 2 ja mä olin 3. Näin. Katsotaan, päästään me puoleen tuntiin, tai jos mä rupean innostumaan, niin mä höpötän ihan helvetisti. No niin. Tässä on sitten historiallisia kuvia kanssa. Me käytiin sitten, kun me meni Raaning Hessun kanssa vähän sukset ristiin sen viimeisen, oliko se viimeinen Hämeenlinnan kesä harjoituksessa vai missä se laittoi mulle semmoisen tempun sitten teki, että
oliko se niin, että se pani pehmeät jarrupalat oikealle puolelle ja kovemmat jarrupalat vasemmalle puolelle. Jokainen varmaan ymmärtää, miten tarumutkaisesti sitten loppupelissä kävi, kun tultiin ekaan jarrutukseen, niin se vähän haukkasi sinne oikealle sitten se auto. Ja jouduttiin vähän remppaa tekemään, ja se näkyy, jos se remppakuva tulee kohta esille. Niin muistaakseni sitten rupesi Timpalle vietiin, kun me tuon auton kanssa oli vähän säätöongelmia. Se oli sitä tehnyt, oli Kallion Timo. Oli alitalon mekaanikko, oli Hämeenlinnassa huolsi näitä autoja, niin kävi siellä huollossa, että käytiin testaamassa. Timo oli meillä osakkaanakin semmoisessa kuin Finlandia Racingissä. Siinä oli minä, mun Anakeri ja Heliuksen Jyrki ja sitten oli Timppa, oli pienellä osuudella ja sitten oli tuo Rantasillan Juha. Oli sitten lakifirmansa kanssa pienellä osuudella. Juha vähän jeesas meitä silloin lakihommissa. Tässä ollaan testaamassa ja on Timppa ja Faija Apparalla testaamassa. Kone laitettiin kuntoon, kun se oikein vetänyt. Niin mennään vähän vauhdilla tästä paljon, jos me on nyt käytetty aikaa. Niin. Tuossa on meidän bussi, sponsoribussi Pohjolan liikenteeltä ja sinne oli rakennettu sitten makuutilat ja tälle autolle toi takaosa tuolta. Joo. Tapparalla on tullut myös vietetty jonkun ajan. Kapparan kyllä hieno rata. Perälle terkkuja. Tässä on myös sieltä kuvia sieltä. Silloin sai vielä röökätä näköjään Marikolla. Nykyään ei. Testiä, että saadaanko auto kuntoon. Mä ihan muista tuota tilannetta. Tää on ennen nyt varmaan viimeisiä kisoja aika lähellä. Tässä ollaan vielä tää on sadekelikisa, joo, minkä mä voitin. Tässä on sadekraani, Hessu on siinä. Odotellaan lähtöä ja sitten mun mielestä Heikkilä Jykke on tuossa Fordilla. Entisiä karttikuskeja kanssa. Terveisiä Jykkellekin, jos se kattelee jos muistan oikein. Niin. Tässä on hieno toi Siivilä. Mamman Siivilä on mennyt toi ET3, kun tämä ilmoittaa aukko oli tuossa, niin pidettiin tuossa, että teimme paskat sisään sinne. Ja ei siinä sen enempää. Siinä on siinä jonkun verran sponssiikin ollut. Ja tämä on sama kisa ja eri kuvakulmasta, vaan siinä on tuttuja kavereita varmaan. Mites tänne tämmöinen kuva eksy? Tää nyt on edellisestä vuodelta. Arttu Kaisista muuten viimeisiä kisoja. Olisiko niin? Formula V, Tanelainen vanha mastertuotteen Formula V. Käytiin Allantaimelta hakemassa auto, kun Pisse vei kesken kauden auton alta, niin piti etsiä autoja. Sieltä löytyi sitten, ja tää oli semmoinen, mä varmaan on kertonutkin sen, mutta mentiin hakemaan Paraisilta tätä, niin tää oli semmoisessa isossa kasassa osina tää auto, ja oli helppo lastata peräkärryä, ja sitten ruvettiin kasailemaan. Putkirunkonen vielä. Tässä on sitten tuttuja kavereita. Se Faija tankkaa, Hanski ja mun kanssa ja sitten Reka, Hurmerinten Reka, Tanen mekaanikko ja myöskin mun mekaanikkona sitten 86 pyöriä on ollut myöskin Häkkisen kanssa ja on ollut Motormekissä silloin Max Johanssonin ja Arpiaisen Juhan hommissa tehtiin Fiat Turboon ja Pemareet, niin oli Rekallisia. Se hoiti mut sinne hommiin sitten. Tai järjesti töitä. Rekan kanssa jo. Tässä on siitä sadekisasta vähän iisimpi kuva, ei tuuleteta, mutta toi aikaisemmin oli jo sama kuva, samat kundit. Tämähän on siitä samasta sadekisasta kuvia. Siinä näkee vähän tuota tekniikkaa. Ja tässä on sitten Keken manageri ja minä. Se on Ortvin Podleh. Oliko se Keken manageri, kun hoiti Keken asioita aikaan saksalainen. No niin, ja sitten tulee näitä lehdistökuvia. Me ollaan risteilyllä. Olisiko tämä ollut 84 risteily? Tässä on lehdistön edustaja, mä muistan ihan tarkkaan enää. Hänninen on tossa ainakin, kun panee kättä eteen, minä olen tuossa oikealla. Hänninen Hannu, kun oli Hesarissa tossa. Sitten on pitkä se Eki. Oli kova moottoriurheilutoimittaja mukana. Sitten tämä oli Iltalehden kaveri. Nyt en valitettavasti muista nimeä ihan justinsa, mutta kyllä se siitä palailee. Mutta teki juttuja musta kyllä, ihan hyviä juttuja. Tämä on laivalta otettu. Me järjestettiin laivan risteily. Vähän hyppii nämä kuvan näköjään pensalla. Tässä on Hämeenlinnan vikasta kisasta Koirasen Tuomas Danielsson
ja 19 ja Koirasen Jarkka sitten perässä haastaa Danielssonia. Sama kisa, sama kurvi. Tämä on sitten Anderstorpista, käytiin kokeilemassa muistaakseni yhden kisan, kun me käytiin siellä testaa 85. Tämä oli semmoinen kisa vielä, että oli hankala keli. Eli finaaliin rata kuivui ja me otettiin sitten riskimekaanikon kanssa, lähdettiin vetää sitten sadekeleelle ja se oli virhe, niin muutaman muun kanssa, niin nämä suli ne sadekelit sitten se alle ja Anderstorp, ketkä on Anderstorp-säännössä, on se pitkä lentokenttä suora, niin sen päässä on tiukka 90 oikein, niin siinä tuli sitten vähän harjoiteltua siellä. Käytiin kyntämässä pikkasen, kun ei ollut enää oikein pitoa jarrutuksessa. Se oli vähän semmoinen harjoituskisa. Tästä taitaa tuo 18 taitaa olla Ansonin auto. Sen näköinen sitten, en muista kuka on, mutta katsotaan. Aha. Tämä on sitten taas hyppäs Hämeenlinnaa siihen kisaan, joo, missä tämä on siipi, onko se Ansäärit oikein, on siipi mennyt. Niin. Joo, ja siinä on, minä olen tuossa 21. Varisaaren Jussi, sitten muista ketä siellä on, Pissekin on siellä jossain. Tämä oli just vaikea kisa, että tiistain harjoituksien tätä kisaa, niin meni just se tarun mutkassa, kun ne jarrupalat oli, niin sekoitus jarrupala, en tiedä mikä siinä sitten tuli Hessulla mieleen, että voidaan laittaa oikealle puolelle pehmeät ja vasemmalle puolelle kovat, niin se kävi silleen, että sehän meni sinne tarun mutka, kun mentiin, niin jarrutukseen, vaikka vähän rauhallisemmin otinkin, niin se imas auton oikealle ja pihalle ja tarun mutkaa suoraan siihen rengaspeton hiekkavalliin ja keula paskaksi ja hirveä remppa. Et se näytti siltä, että me ei päästä edes koko kisaa, että se oli se koko keula paskana siitä, mutta onneksi oli pätevät kaverit tekemään. Tämä on Anderstorpista taas. Tässä on Raani Hessu, Hanski, eli mun faija, ja sitten on Tanjakin olla tuolla, ja tuossa on autossa ollaan, tässä näkee, että on sadekeliä vähän tiedossa. Tämä Ahvenistolta, kyllä pahasti on nyt Pensalla laittanut kuvat hyppiä edes takaisin. Tämä on Ahvenistolta, tämä on se vikakisa. Tuossa tulee meikäläinen tuossa edellä, ja sitten tulee Pisse, Varjosaari, sitten saa selvää. Meillä oli vähän auto, oli kyllä silleen limpo, että vaikka me saatiin se kuntoon, niin se oli pikkasen semmoinen kuin ajokoira, että ei saadettu ihan hyvin säätöihin sitä, mutta sen verran saatiin, että päästiin sitten kolmanneksi. Tässä on sitä kisaa sitten. Se oli vähän oli vikuri villivarsa toi auto sitten vielä, mutta siinä päästiin ajamaan. Siinä niitä kuvia on, että Hämeenlinnasta samasta paikkaa, sama kisa. Siinä on vähän muuttunut, muistaakseni siihen hajosi toi takapääkin sitten, että täällä ei ollut enää nämä siivet, isot siivet, ja se takapoksikin taisi mennä siinä kolarissa silloin se tarun mutkassa. Se oli aika paskana se auto silloin kyllä. Ei olisi uskonut, että parin päivän aikana saadaan se, 3 päivän aikana. Saatiin se sitten kisapäivän harjoituksia, ekan kerran päästiin ajaa sillä. Sehän pantiin katki se auto tuosta keulasta. Siellä oli sitten tämä Liukkonen Carrarilta, mikä noita autoja teki Pissellekin, teki koko monokokin uusi. Se tuli sitten yötä myöten tehtiin ja Vennestrandin Jouni ja Hurmerin Reka ja Faija ja minä. Saatiin tehtyä se auto kasaa sitten. Ja Pissellä vähän lukkojarrutusta siellä. Siinä on vähän, ainakin yritystä. Että samoin kuvia tulee koko ajan. Meikäläinen on vähän tuplannut kuvat, se on hyvä katsoa ne, mutta annetaan mennä nyt näitä kuvia ja kerrata. Siinä on Ansari ajanut vissiin, kun se on siipi vähän pystyssä, ja ajanut jonkun kanssa vähän yhteen. Mutta joo. Tämä on sitten taas Anderstorpista se sama sadekisa, missä oltiin, niin odotus. Mun mielestä tuossa on Rajamäen Juhani, tämä 22, jos mä nyt muistan jonkun verran edes sinne päin, että jostain pitää löytää noita listoja. Ruotsissa oli aika hyvin kyllä noita ajajia, että 85, 86, niin se oli kolmosia, mutta Suomessa oli vähän vaikeampaa. Tässä on sitä samaa sadekelikisaa, missä viimeinen SM-osakilpailu sitten, missä varmistui. Tuolla muuten Pissen seuraaja toi kuljetuskalusto kanssa sillä tuonne linja-auto. Tässä on Ruotsista Anderstorpista, tässä on Thomas Danielsson ja Pikolla oli ihan aivan huimaa silloin se touhu, silloin tallitoiminta, se on Pikotrooperi
Niillä oli kaikki puhelinyhteydet. Thomas Danielsson ja kukahan sillä oli? Ei, se on edes seuraava vuonna jo sitten Rickard Rydell jo sitten 86 pikon ja sitten oli tämä Niklas Sönström. Että mä muistan, onko Danielsson yksin tona vuonna vaan sitä pikon kuskina oli. Tuon takana on sitten meidän auto, tuo 41 tuolla, näkyy Faijas. Siinä on Danielsson jo ihan hyvin. Tässä on sitten Anderstorpista ollaan lähtöön menossa. Tässä sitten tehtiin se rengasvalinta sitten. Me lähdettiin sitten, me oltiin tuossa puolessa, ei ihan, vähän ehkä puolen välin yläpuolella oltiin tuossa. Tehtiin vähän Håkan Offasonin takana. Tuossa näkee, että siinä on jonkun verran autoja, kyllä Ruotsissa ollut, että siellä on ihan hyvät skapat aikaisemmin, mutta toiskapa nyt ei ole mikään hirveän hyvä meikäläisellä ainakaan. Mutta joo, siinä on sitten, tässä näkee, siellä on auto ylhäällä, siellä vaihdetaan, mutta meillä ei vaihdettu renkaita, muut vaihtoi sliksejä päälle, me vedettiin sadekkeleen. Meni se 3-4 kiekkaa, meni ihan hienosti, mutta se kuivui se rata niin nopeasti, että se oli sitten siinä, ne suli ne renkaat alle, niin kuin jokainen tietää, miten siinä käy. Se oli semmoista harjoitusta. Tämä on sieltä Hämeenlinnan kisasta taas se viimeinen kisa, että siinä tullaan ohi tuosta. Tämä on palkintoja sitten viimeisetkin, mistä ratkaisi SM mun eduksi. Ja tässä on sitten kuvia niistä, että ei se ole semmoista ruusulatanssimista toi kilvana jo, että kyllä siinä saa tehdä duunia sen, että siinä on auto pantu siinä on paikkapala tossa ja tossa näkyy paikkapala, että tosta katki ja etupää uusiksi kaikki tästä näin. Liukkonen teki palat ja äijät oltiin kasaamassa ja tehtiin aika pitkiä päiviä yötä myöten kasaan. Siinä kävi silleen, kun katsotte tarkkaan, niin mun muistaakseni tämä on tässä väärinpäin, tämä hammastankoja. Kun mä menin sitten kokeilemaan sitä istua ja mä rupesin kääntämään rattiin, niin käänsin oikealle rattiin, niin pyörä kääntyi vasemmalle, niin mä ajattelin, että nyt on vaikeaa ajaminen. Tässä näkee jo, miten siellä on korjattu nämä kaikki kotelot, että aika kova homma. Mutta oli hieno Liukkonen teki hienoa duunia, että pystyy korjaamaan noita monokukkiautoja. Ratsille jouduttiin tekemään tuommoinen homma Liukkonen. Se vetelis, kun meni akseli poikki ja mä vedin sinne perkeleen kaseekkoon sen auton, niin siinä oli sama homma, että se oli keula paskana, se jouduttiin katkaiseen ja ihan hyvä siitä tuli. Mutta kiireen aikataulu, niin näkee, siinä on Liukkonen, Jouni ja Reka. Ja siinä ruvetaan jo kasausvaihe menossa jo. Nämä kaikki arvosylitereet, kaikkihan meni paskaksi siinä, kun se meni keula edes siihen tarun mutkassa, niin se oli aika surkean näköinen. Siinä sitä kasaillaan sitten. Siellä on se hammastanko väärinpäin vieläkin, muistaakseni alaspäin, kun se tulee se. Siellä sitten korjataan, siellä meni vetoakseli ja meni paskaksi ja siellä paikkaillaan juttuja. Paljon tuli romua, joo. Siellä ollaan hommis. Siinä on liimapalaa. Lyöty liimat ja niittejä. Tuosta se on, toi koko etupää on tehty uusiksi tuosta etuturvakaaresta. Tässä on paikkapala, mistä on katkaistu. Tämä on tukipala. Niin, ja tässä on kaikki nämä osat on melkein. Osa on oikaistu tietysti, mitä pystyy oikaisemaan. Mutta nämä kaikki sivupaneelit ja nämä palkit, niin ne joutui tekemään uusiksi, että eihän niistä saa. Liukkonen kävi taivuttelemassa niitä. Kova äijä. Tämä on sitten, koska SM ratkettua, niin sitten tuli vähän stipendiä ja siitä tuli vähän sitten taisteluukin niistä sitten, että niistä viitti hirveästi jutella, mutta me saatiin palkintorahaa Suomen mestaruudesta, tuli kesken kauden ilmoitus, että voittaja saa sen takia, siinä kannatti tehdäkin, sitten oliko se 30 tonnin palkintoraha. Ja mutta sitten vetäytyi sitten pois sitten mun talli siitä koko hommasta, että se oli liian kallista, ei kannata tehdä, ja vaikka oli sitten vähän suullisesti sovittu vähän pidemmästä jutusta, mutta nämä on tämmöisiä, näitä tulee jokaisella vastaan. Siinä on Salmioja Köpi, ja sitten oli tämä VV-auton silloinen johtaja, ja sitten oli tämä rallimies Lindströmmi. Haapalaisen Ollihan tuntee nuo kaverit varmaan hyvin, kun se Volkkarilla teki pitkään hommia. Sitten tässä on, kuva vietiin Adloniin tuo auto, että Autoliitto palkitsi sitten vuoden autourheilijaksi, sitten rajattiin Adlonin auto, ja siinä on ihan hyvä, siinä on Nesteen markkinointipäällikköä muistaakseni, ja Nesteen
Tässä on Kalevi Aho, jos en väärin muista, ja sitten on Autoliiton johtajista. Nyt en nimeltä muista kaikkia enää, että sitä oli pitkä aika, mutta se oli palkintojen jako suoritti siellä. Siinä on Nesteen päädirikka. Sanokaas nyt, kuka se oli silloin. Just mä sen sanoin äsken, nyt mä unohdin. Näin se menee. Mutta Nesteen pamppu ja korkeinta johto oli siellä. Siellä on, ja Heinonen on markkinointipäällikkö oli. Kyllä mun pitäisi Hietalahti, kuka se oli. Tämä näin herra, kenen kanssa mä keskustelen tossa. Ja siinä taas palkitaan. Siellä on oikealla mun mielestä Kurkisuoni on, muistaakseni kumpihan se on, onko se Hannu vai Tuomo. Siinä vähän jutellaan, siinä on puku päällä, ollaan aika hoikki poikki, noi puvut ei kyllä enää mene päälle. Meni pitkään aikaa. Eli toi on kiertopalkinto, toi isompi ja toi pikkuinen on jäänyt itselle jäi. Mutta siinä on Nesteen dirikoita, joo. Tuolla on Kurkisuoni on perän setä tai isä, en muista kumpi. Olisiko setä? Kalevi Aho, rallivirtuoosi. Siinä luetaan aika hieno tilaisuus oli kyllä jo, että oli se nuorelle kaverille ihan hieno paikka. Autoliiton vuoden autourheilija, joo. Eikö se Hietarinta tämä kaveri on, tämä Nesteen johtaja? Minäpä tarkastan asian ja laitan sen sitten sinne, mutta ei tämä nimimuisti enää tässä vaiheessa ole kauhean maailman paras, mutta siellä oltiin pörssin jossain ravintolassa Adlonissa. Ja siinä muuten kuvataan, tämä on tuttu kaveri, tämä kuvas, tehtiin tämän kaverin kanssa se, se tuli yksi video, tai tommonen, oliko se Helsinki TV:lle tuli yksi pätkä, että tuon kaverin kanssa tehtiin sitten ne lenkkikuva ja tehtiin näitä kuvia siihen ja vitsi, että oli vaikea tehdä, kun oli mitään käsikirjoitusta, niin ei oikein lähtenyt lentoon ihan helposti siihen aikaan jutut, että kyllä oli kummatkin raapi päätä vaan ja mietti, mitähän me tehdään. Sitten ei me saatu puhetta aikaisin, sitten otettiin tuo Pulkkisen Timppa, tuli sitten jälkispiikkaamaan se jutu. Siinä se, nyt voisi tulla vähän enemmän puhetta. Mutta oli sen aikaiset hienot vehkeet, kyllä kuvausvehkeet. Täällä on varmaan näitä samoja kuvia kanssa monistettuna. Sitten on vähän lehtijuttua. Just tässä on sitten istuskeli ravintola Adlonissa Formula 3 siivellä. Joo, sen kuulin autourheilijaksi. 21-vuotias oli tuohon rengastettu. Kato, siinä tuli hyvä, että ei ne tiennyt meidän vanhemmat vissi, että me oltiin menty kihloihin. Tosta ne sitten luki. Ei me kerrottu kellekin. Sami ei välitä tulla verratuksi kekeen. No ei periaatteessa jokainen hoitaa oman tonttinsa, että ei voi toista kekeä. Ei tule, että keke on tehnyt kovan duunin ja teki oman laillaan se ja meitsi kanssa siihen kastiin, että jäi tuohon ikuiseksi lupaukseksi niin sanotusti. Niin meitä on varmaan aika paljon, meitä ikuisia lupauksia. Mutta ihan kiva oli kyllä. Että tuo ei aina ollut ihan kauhean kivaa, mutta ihan hyvä. En vaihtaisi. Jaha, siinä on Keke ja Jussi ja Samppa. Kaikki katsoo eri suuntiin. Joo. Siinä on vähän juttuja, en enää muista. Voisi joskus lukea, en enää muista. No, sitten mentiin, syksyllä saatiin homma kasaan, rahoitus kasaan tuossa aika paljon. Teki kyllä manageri, ihan täytyy nostaa hattua, vaikka silläkin ne omat, tuolla managerilla yleensä välillä on vähän omat kuviot ja omat yli hoitaa asioita ja ne ei aina kohtaa sitten kuskin kanssa, mutta kyllä täytyy nostaa hattua, niin mentiin Englantiin ja mentiin tilaa auto. Rautin tehtaalla käytiin ja Brabhamin tehtaalla ja tilattiin auto ja moottoria. Maksettiin käsirahat vai mitä se nyt oli ja sitten käytiin katsoa Silverstoneissa kisoja ja sieltä tuli vastaan sitten kilpakumppani kartingista. Eli Ayrton Senna 85 syksyllä, joo. Ja sitten Senna ihan hihkasin silleen, että muistaako se vielä, sanoi, että juu, kyllä muistaa. Ja rupesi kertoa sitten niitä juttuja. Mä olen varmaan näin kertonut 1 000 000 kertaa, mutta siinä oli aikaa Sennalla. Senna veti silloin ykkösiä jo. Olisiko se ollut jo Lotuksella, en muista, ihan 85 täytyy tarkistaa. Mutta se kertoi, se oli Maurizio
Kutselminin kanssa jeesas oma prassikaveria eteenpäin Formula 3. Kutselmin, en tiedä muista voittiko se sarja, mutta silloin sieltä sanoi jo, että kannattaa joku tuutta tai jos tuut ajaa tänne, niin kyllä kannattaa se rahoitus olla semmoisessa kunnossa, että sun pitää päästä voittajatalleihin. Se on ihan turha luulla, että sä voit jostain pikkutallista ponnistaa voittajaksi. Että kyllä ne on niin kovia kavereita, että sun pitää päästä parhaisiin talleihin myöskin ajamaan. Vaikka sä oot hyvä kuskin, sä tarvit kyllä hyvän tallinkin ilman muuta. Sitten se vähän katsoi mua ja sanoi, että sä oot vähän iso näin kyllä. Että oli mä tuossa vähän pidempi, mutta oli vielä ihan suht koht muuten kuosis. Mutta liian iso varmaan formuloihin joo. Eihän me nyt puolipäätä, meillä on pituusero, mutta se oli vähän kevyemmistä rakenteista tehty. Mutta joo, ei siinä mitään, se oli kiva. Paiskattiin kättä ja muisteltiin vanhoja. Täytyy nostaa hattu, että sen olisi voinut olla ihan semmoinen, että ei tarvitse muistaa ketään. Mutta kyllä, ihan muisti ja jutteli ja oli tosi mukava. Ja tässä on sitten toinen kartin ajan kaveri, tosi kova karttikuski kanssa, että Stefano Modena. Ja tämän kanssa sitten tavattiin 86 niin sitten Imolassa EM-finaalissa ja mulla se meni ihan persettä, mutta Modenalla meni tosi hyvin, se voitti sen. Sitten tuli Euroopan mestari. Kova kaveri. Tuossa se puhui jo englantia, että silloin karttiaikana ne ei puhuttu kuin käsiin. Täällä on näitä risteilyjä, sit, missä pidettiin vähän sponsoreille tilaisuuksia. Tässä oli hyvä kanssa. Tämä oli kyllä myös mielenkiintoinen, kun ei ollut sovittu mitään, niin Helenius pani mut sitten yhtäkkiä puhumaan, niin kyllä mä olin kanssa semmoinen änkyttäjä tuohon aikaan vielä, ettei paljon. Ei kyllä varmaan ollut kauhean kiva kuunnella niitä mun juttuja, mutta tässä on nyt, täällä on Transpoint ja Pohjolan liikenteen kavereita, Tapiolan Nesteen kavereita muistaakseni, Applen kavereita. Että nämä oli mut pääsponsit mukana. Sitten siellä on tietysti lehdistö, totta kai. Mä lehdistö juottaa känniin siellä. Mä hoidin sen puolen sitten, höpöttelin lehdistön kanssa aika paljon. Tässä on lehdistön kaverit ja sitten on Transpointin pomoja. Ja oli ihan mukava laivareissu, ei siinä mitään. On siitäkin aikaa. Ei ole enää kaikki kaverit enää tässä maailmassa. Tässä on muuten entinen lätkäpelaaja kanssa, Salminen. Oliko se Salminen? Oli siellä autoliikkeessä hommissa silloin, vittu, muista missä. On käynyt kyllä kaffella, joo. Salmisen Tommi, hittoko ei muista, kato kyllä. Tässä on näitä voi näköjään tullut tuplasti kuvat. Eiköhän tää rupea olemaan paketissa. Täällä on konjakkia. Ne on ollut pöydässä, että kyllä manageri on sanonut noin hommat silloin siihen aikaan. Neuvottelut menossa. Noin. Se oli siinä lyhykäisyyydessään. 85 kausi. Sitten tuli Suomen mestaruus. Sitten tuli kenkää tallista. Sitten tuli tappelu. Sitten tuli oikeudenkäynnit, jotka hävisin sitten. Että rahaa se vaan oli. Ei ollut rahaa maksaa niitä oikeudenkäynnit. Kyllä siinä mä päätin niin oikeudenkäynnistä. Seuraavan kerran kun joutuu oikeuteen, niin sanoi, että ei kannata kyllä tuhlata rahoja niihin hommiin. Että oikeutta ei pysty käymään Suomessa muuta kuin, että jos sä oot helvetin köyhä tai helvetin rikas. Tai sitten, no joo, jääkö sanomatta. No niin, katsotaan mitä tästä saatiin aikaisemmin. Toivottavasti tästä tulee jotain mielenkiintoisia muistoja samoihin aikoihin kuvioissa olleille.